Ilman toimituskuluja. Superkuva.fi. Laatua ja aitoa asiakaspalvelua. Olokee hyvä. Superkuva.fi. TV5 elokuvana tänään. Will Smithin ja Martin Lawrencein tähdittämä toimintakomedia Bad Boys 2. Kello 21. TV5. Aikuisten erotiikkaliike Kaalimato.com on uudistunut. Tule, tutustu, tilaa ja yllätä itsesi, kumppanisi tai ystäväsi. Kaalimato.com. Soita 020202. Hintatiedot ilmaiseksi numerosta 0800 11 020202 tai fonecta.com. Keräämässä mukana Kastella. Katso kisa voise.fi. Voisen uutiset ja Uusi Suomi. Euroopan pankkiviranomaisen EBAn stressitestit paljastavat, että Euroopan pankit tarvitsevat yli 100 miljardia euroa lisää pääomaa. Suomessa toimivat pankit sen sijaan todettiin riittävän vakavaraisiksi. Presidenttiehdokas Pekka Haaviston kannatus sosiaalisessa mediassa ja tarkemmin Facebookissa on kääntynyt räjähdysmäiseen nousuun. Hänen ehdokassivujensa tykkäjien määrä on kivunnut muutamassa päivässä yli 1000 runsaaseen 8000. Ja koko Suomessa näkyy täydellinen kuun pimennys lauantaina. Tähtitieteellisen yhdistyksen Ursan mukaan lauantain iltapäivänä illan näky on suhteellisen harvinainen, sillä seuraavan kerran kuu pimenee Suomessa täysin vasta vuonna 2015. Uutiset kaikkina kellonaikoina. Uusisuomi.fi. Meiltä ja muualta. Parka kertoo, että tänään on tuulista ja merialueella tuuli yltyy myrskyksi. Lounaasta leviää lumipyry aamulla ja Lounais-Suomeen ja illaksi maan etelä- ja länsiosaan. Kannatti tulla pyörällä töihin näköjään. Etelärannikolla voi sataa myös räntää ja Pohjois-Suomessa satelee paikoin vähän lunta. Lämpötila päivällä ja ensi yönä etelässä 0 tienoilla tai etenkin etelärannikolla vähän 0 yläpuolella, vaan keski- ja pohjoisosassa on heikkoa pakkasta. Voisen viihdepäivä. Ja Marianne Tuominiemi. Heippa ja kivaa perjantaita. Within Temptationin Shot in the Dark soi ihan kohta ja Jenni Vartiaisen Mustaa kahvia lähtee soimaan nyt. Ja vieraana on Viitasen Elina, joka siis juontaa VP Extra ja VP Talk Showta. Jutellaan vähän tästä menneestä kaudesta, että minkälaisia fiiliksiä on ollut. Ja tänään siellä taitaa olla siellä talossa jättipileet, kun sinne palaa kaikki nämä tämän kauden asukkaat juhlimaan. Mitenköhän toi Elina, kun se oli itsekin siellä asukkaana? Täytyy kysyä siltä.